Tervehdys, arvoisat katsojat. Sä nyt terve sinne. Terve, terve. Joo, kävin tuossa maitoviinakaupassa. Ja törmäsin tässä läskiurppoon apinaa, eli voimailusaralle just tulleista. Mutta ei kovin kauan aikaa ollut voimailuhommissa mukana, niin läskiurppo apina. Toi brändillä menevä, sulla on varmaan oikeakin nimi. Oi joo, Krisse Tuominen. No niin, joo. Vaikka kädenvääntö Suomi-kattilastoista. Joo, no niin, eli hän harrastaa kädenvääntöä. Ja sähän olit tuolla vahvakisoissakin, jossa Joro jäljillä. Joo, Joro jälkihotellista oli siellä. Mites kävi kisassa? Joro siellä tosiaan saman päivän ja illan aikana koitin sitten niin kuin kahden paarin pahvinnainen kilpailu. Että on silleen niin kuin kaksoismestarititteliä toimisen. Nyt sä oot penkkipunneruksi, tai sä olit kisaamassa jo tuossa. Joo, olin Savonlinnassa kansainvälisessä kilpailussa IPA ja HPO Record Breakersissa. Mitäs jäi mieleen, tuliko oppia kisasta? Joo, mä koin, että nimenomaan kilpaileminen on niinku, siis joku tosiaan asia, että ne hankkii vaikka niinku personal trainerin tai jonkun tosiaan coachin ja menee salille tai silleen, niin mä taas sen koen, niinku, että mulle ominaista on niinku, mitä se nyt sanois kiteyttää, silleen, salinnostoja ja kisanostoja. Ja kuka vaan voi leveillä, että mä nostan 300 penkistä, joo, mutta aika harva niistä nostaa kisassa 100. Mulle taas se niin kun, olennaisempaa on niin kun, mennä sinne kilpailemaan. Että, en mä hirveästi salilla vaikka mitään kauheasti sellaista niin kun, kattele maksimia tai muita. Mulle on niin kun, olennaisempaa tottua tuohon kisailemiseen ja katsoa sitä kehitystä siellä, koska se on kuitenkin ihan erilaista kuin salilla. Joo. Ja pyrin nykyään niin kuin, treenaankin salilla myös, joo, ikään kuin samaan tyyliin kuin olisi kisoissa. Mutta se on kuitenkin ihan eri asia. Et monta kertaa ihmiset, vaikka niin kuin ne, mitä ne puhuu, että ne nostaa penkistä, niin se voi olla aivan vajaa, se ei ole edes puolikas oikeasti. Käy lähelläkään rintaa ja kulkee hyvin lyhyen ja sit vielä perse ylhäällä. Ai se on hyvä tyyli, mä tykkään siitä. Et voihan nyt käyttää niinku reeni osana tai jos hio jotain juttua tai huvittaa itse tai lämmittelyssä, mutta mä ehkä niinku lasken ne omat tulokset silleen niistä kisasuoritussääntöistä. Onko niin, että huomenna sulla on kisa? Huomenna lähden reissuun Turkuun, käyn iltavaalla ja sitten lauantaina 13. päivä. Melkein Friday, se on sitten niin. Paljon siltä vaikka näyttää, sen voi varmaan kysyä. Mä viime kisojen jälkeen totesin, että mä en oo pitänyt edes vaan käydäkään oikeesti. Siellä se oli 99,7 siellä iltavaakana siis. Joo. Ja mä veikkaan, että jotain niillä ruokilla. Sä kävit neuvolassa punnitseessa. Eikö se niin vielä? Kaikki alle 100 on sitä. Niin. Mulle se on se ja sama, kun mä oon siinä niinku kuitenkin naisten super raskassa. Eli se on se plus 90, mä saan painaa vaikka 500 kiloa. Niin se on ihan se ja sama kilo sinne. Jos mä vielä lähettää tänne terveisiä tonne Muskle-foorumille, niin haluatko lähettää jollekin terveisiä? Mä en oo kyllä Muskleilla käynyt kyllä sitten sen niiden kohujen jälkeen, mutta lähetän Enverille terveisiä. Sanotaan Enverille ja Sukkermanille, vai mikä se nyt on, että pitäkää hauskaa vaan siellä. Ja Pikku Timmy, haluaa aina kaikille terveisiä. Niin joo, Timille sit, mut oikeestikin ihan aidostikin oikeesti terveisiä voisi lähettää tolle Timo Podepoutiaselle, joka on siellä, että Suomen ainoalla urheilufoorumilla, eli Podefoorumilla, jolla on erittäin vilkasta keskustelua, niin siellä touhuamassa, niin Podelle oikeasti, ettei muuta kuin lihavaa kasvamaan ja kunnolla. Ja joo, eli tämmösiä keväisiä terveisiä, vaikka vettä sataa ja pimeätä on kun ei usko, ja muuta, mutta keväisiä terveisiä täältä Tampereelta. Nääs. Niin, moi.